Kuulet nyt lyhyen istumameditaatioharjoituksen ohjelmasta Rentoutus ja stressinhallinta tietoisen ja hyväksyvän läsnäolon avulla. Asetu istuma-asentoon joko tuolille, tyynylle tai pallille. Etsi miellyttävä ja ojentunut asento. Aisti, jos selkäsi tarvitsee tukea, ehkä muutamalla tyynyllä, jotta istuisit mahdollisimman rennon ojentuneena. Istuessasi tuolilla tunne jalkapohjat lattialla. Tunne pakaroiden paino alustaa vasten. Anna painosi laskeutua yhä enemmän ja enemmän alustalla. Selkäsi ojentuu mahdollisimman rentona. Anna hartioiden soljua rentoina taakse alaspäin. Anna päällesi lupa olla rentona hartioilla. Kädet lepäävät sylissäsi tai mahdollisesti käsinojilla. Anna kehosi löytää sopiva rento ja ojentunut asento tähän hetkeen. Anna istuma-asentosi henkeä itsesi hyväksyntää ja arvostusta. Aisti se kehossasi. Sulje silmäsi. Voit myös pitää silmäsi auki ja antaa niiden sulkeutua silloin, kun se hyvältä tuntuu. Hengitä mahdollisimman rauhallisesti nenän kautta sisään ja ulos, jos mahdollista. Vie huomiosi sitten hengitykseen. Aisti sisään ja ulos hengitys. Tunne, miten vatsasi hieman kohoaa, kun hengität sisään ja laskeutuu ulos hengittäessäsi. Vie huomiosi takaisin hengitykseen, aina kun huomaat mielesi harhailevan jossain muualla. Sisään hengitys, ulos hengitys. Hengitä normaalisti ja luonnollisesti ohjailematta hengitystä millään tavalla. Ole vain tietoinen hengityksestä. Sisään hengitys, ulos hengitys. Ehkä huomaat, kuinka huomiosi siirtyy huomaamattasi ajatuksiin, niiden pyörteisiin, mielihaluihin, menneeseen tai tulevaan, odotuksiin. Se on aivan normaalia.
Niin mieli tekee. Mielesi siirtyy lupaa kysymättä muualle monta kertaa harjoituksen aikana. Ehkä huomaat, että on aikoja, jolloin mielesi on levollisempi ja huomiosi pysyy pidempään hengityksessä. Ja taas aikoja, jolloin joudut tuomaan huomiosi jatkuvasti takaisin hengitykseen. Tee tämä mahdollisimman luonnollisesti ja yksinkertaisesti. Huomaa mielen levottomuus ja siirrä huomiosi vaivattomasti takaisin hengitykseen. Lempeästi. Siitä riippumatta, kuinka usein joudut sen tekemään. Jos huomaat, että kehosi alkaa jännittyä tai särkeä istumisen aikana, niin voit joko hetken huomioida sitä kehon kohtaa, jossa epämiellyttävät tuntemukset tunnet. Huomioi, häviääkö vai voimistuuko se. Voit myös antaa hengityksen virrata siihen kohtaan. Mitä kehon kohdalle tapahtuu? Joskus kehon tuntemukset voivat olla niin voimakkaita, että sinun on vaikea pitää hyväksyvää ja tietoista läsnäoloa yllä. Korjaa istuma-asentoasi tietoisesti ja vii huomiosi sen jälkeen takaisin hengitykseen. Sisään, ulos. Ole vain tässä ja nyt ja pidä huomiosi hengityksessä. Elä elämää yksi sisäänhengitys ja yksi uloshengitys kerrallaan. Anna istuma-asentosi henkiä itsesi arvostusta. Aisti se kehossasi. Vie huomiosi takaisin hengitykseen, aina kun huomaat mielesi harhailevan jossain muualla. Lempeän päättäväisesti.
Onnittele itseäsi siitä, että annoit itsellesi aikaa tämän pienen hetken verran.